Tervetuloa Hausjärvelle, nuorisoseura Silmun kesäteatteri Miinan monttuun, jossa tänä kesänä näytellään ihana klassikohupailu Tankki täyteen. Harrastajateatterissa tärkeintä on yhteisöllisyys. Eri taustaiset ihmiset pääsevät toimimaan yhdessä, ylittämään omia luovuutensa rajoja turvallisessa teatteriympäristössä. Suomen Harrastajateatteriliitto on Suomen suurin harrastajateattereiden edunvalvontajärjestö. Meihin kuuluu yhteensä 500 harrastajateatteria. Me koulutetaan, me järjestetään tapahtumia, opastetaan ja tuetaan meidän harrastajateattereita. Harrastajateatterit on Suomessa merkittäviä kulttuuritoimijoita. Monilla pienemmillä paikkakunnilla ne voivat olla jopa ainoita kulttuurin tuottajia. Suomalainen kesäteatterikulttuuri on kansainvälisestikin ihan ainutlaatuista. Ja suomalaiset on kesäteatterikansaa. Tänäkin kesänä Suomesta löytyy satoja kesäteattereita, joista suurin osa on harrastajateattereita. Tule tänä kesänä kesäteatteriin iloitsemaan ja nauramaan!